Moi kaikille! Mun nimi on Laura Strömberg. Mä olen lemmikkiruokayritys Dagsmark Pet Foodin yksi perustajista ja toimitusjohtaja. Olen ollut alusta asti toimitusjohtajana tässä yrityksessä ja oikeastaan se mun toimenkuva on aika paljon muuttunut tässä yrityksen vauhdikkaiden 4 vuoden aikana, kun ollaan oltu toiminnassa. Alkuun mulla oli työlistalla lähes kaikki asiat, mitä yhtiöön liittyy, eli ihan sieltä tuotannosta myyntiin, markkinointiin asti. Nyt pikkuhiljaa tässä on yhtiö kasvanut ja tullut uusia resursseja taloon, niin pääosin voi keskittyä ihan näihin toimitusjohtajan tehtäviin, eli organisaation rakentamiseen ja tietysti osaamisen varmistamiseen, eli koko tiimin ja ihmisten tukemiseen siinä heidän työskentelyssään. Sitten on tietysti rahoitusasiat, rahoitusratkaisut, erilaiset investoinnit, muut asiat mun pöydällä ja tulevaisuuden rakentaminen, kasvun varmistaminen. Tosi laaja skaala. Mulla on paljon opiskelusta myöskin kokemusta. Mä oon Turun kauppakorkeakoulusta väitellyt kauppatieteen tohtoriksi 11 vuotta sitten ja on tosi mielellään nyt mukana tässä EIR-hankkeessa ja auttamassa opiskelijoita heidän yrittäjyyshankkeissaan, on ne sitten opintoja tai mahdollisia ihan yritystoiminnan käynnistämistä. Nähdään luennoilla. Moikka!